ajattelin kertoa teille siitä, kun mun Risto Kärpänen kuoli. Sen hautaan tossa ihan vieressä voitais mennä tsiikasse. On siis tosiaan meidän koira, eli Vilta pois. Siksi se on kuollut ja kiitoksia Vilille. Näytän sen haudan nyt. Tossa on sen hauta. Siinä lukee Risto. Ja sit siinä on pari kukkaa ja kaksi sinkkukkaa. Näettekö te? Mä en nyt tiedä. Näettekö? Tossa on toi hierokukka sitten. Joo, tähän näin. Risto. Jei, tuolla hämpis. Tän on lukin vauvan ennen, mutta joo, mennään sisälle. Ja sitä paitsi, jos jotkut teistä sanoo, että se on ihan tyhmä, että Kärpänen on lemmikkinä, niin niistä on paljon seuraakin. Mun oma Kärpänen, se Risto, se on oikeasti tosi mukava. Siinä mun mielestä, että niin kuin sillä oli hyvä elämä siihen asti, kunnes Ville melkein söi sen. Meidän koira. Ei se kyllä kovin kivaakaan ollut. Meidän koira kuolee kohta 3 vuoden päästä. Ja se on niin kuin nyt kohta täyttää 10, niin kuin minäkin sovun pikku, eli hii. Voisi pyytää sen tänne. Se se nyt on. Ja Maijan pikku vivi. Vivi on niin säppä. Mä voisin tehdä sen kanssa joskus temppuvideon. Vili. Sä olet niin sypy. Niin. Olet sypy sen. Niin. Se on höppäinen. Se on vanhusku. Vaikka se näyttääkin ja se luona on oikeasti tosi nuoren oloinen. Joo, mutta mä lopetan tähän videoon. Tosi lopetan tämän videon. Ja heippa, nähdään ensi videossa. Moikka!